Jopa se joo. Tähän on taas tuota... Tuota suhisee niin valtavasti tästä. Niin ja se vaan tuota... Arki taas koitti viikonlopun jäljiltä. Arki koitti viikonlopun jäljiltä, joo. Ei se taas auttanut tuota... Itkumarkkinoilla. Muistinko minä panna tuon kaakosäätimen pois pieltä. Varsovan reissu on tuota klaarattu. Nyt tähän on niinku maanantai-ilta. Tässä mulla vissiin ollut oikeasti aamuvuoroviikko, mutta tuota. Minä laitan illalla viesti taas ja kysyin, että lähetkö ne aamulla, että johtaja minä, että minä lähden iltavuoroon, että minä käyn Kemistä kysyä sitä. Perkele, mikä se ammattipätevyyskortti on, niin tuota. Minä, että kun ei ole kuulunut mitään ja siitä on. Ja se 2 viikkoa reilutta, ne ei ole vaan ilmoittanut. Ja eihän sitä ollut tullut. Minä ajattelin, että ei se väliaikainen kortti tuota. Väliaikainen kortti taisi ottaa on näyttää, että se on kuitenkin niin kuin tulolla. Että vaikka se ei tuota Ruotsissa kelepakkaa, mutta tuota, jos sattuu, että se... Kyselevät nyt sitä, kun sitä ei josta oikeeta korttia. On kuitenkin joku mistä näyttää, että on se niin asia virreillään kuitenkin. Mistähän sitä aloittaisi? No ensinnäkin siitä, että yhtään pätkää en kuvannut puhelimella siellä. Muutama hullu. Instastorin laitan, mutta tuota mitä videota en kuvaile. Ihan lomaan kannalla. Pistin itse asiassa YouTube-studiostakin niin tuota ilmoitukset pois päältä, että saamme olla tuota ihan täysin erillään koko puuajosta. Kävin kattomassa vaan silloin kun hoksasin vaan minä, että tuli outo olo minä, että kun ei ole tullut YouTube-studioa katsottua minä, että kuin sillä on tuota aktiivista ollut toimi. Eikä siinä reissuhan meni, no ei oikeastaan voi paremmin edes mennä. Kyllähän hyvällä porukalla ja tutulla porukalla, minkä kanssa on ennen reissannut, sitä ei tarvitse tuota. Mitta-aikatauluja laittaa, eikä mitään. Tietää minkälaista porukkaa se muu seurue on, kun setä ja serkkupojat oli. Niin. Eikä tarvi selitellä, että miksi noin teet. Oli lystireissu kyllä. Ja mikä parasta, Heinosen late pokkasi mestaruuden. Voiko se tuota enää niin kuin paremmin edes mennäkin. Minä keskiviikkona Tervolaveen 2 kurmaa tukkia. Ja, no siinä vähän muutaman tunnin semmoista väkinäistä unta torkun kotona ja sitten illalla mitä se oli. Ja lääkkeen puoli 90 Lähi-Suomen aikaa, niin tuota... Övertornilta ajamaan tuonne Ouluun.
Se oli jotta puoli yhden aika, kun se oli, kun me lähdettiin Oulusta sitten ajamaan Helsinkiä kotiin. Hirvaskankaalle lasetettiin tuota ensin ja siinä piettiin tuota ensimmäinen kahvitaako ja kuskinvaihto ja laitettiin vähän tuota Teslaa virtaa lisätä päästä eteenpäin ja sitten ajettiin omissa Heinolassa, että pysähdettiin tuota aakkospaari aamupalalle sitten, kun se oli kuuetta käyvessähän se oli aamusilla. Siinä aamupalaa syökästiin ja laitettiin vielä vähän virtata päästään Helsinkiin Vantaalle. Ja siitä hiljalleen ja vähän värkkäämällä mentiin sitten tuota. Mä en lähtenyt puoli 12, joku puoli 1 lähti vasta se lentoon. Ei ollut paniikkia, niin mehän oltiin puoli 9, kun me ajettiin parkkihalliin sisälle aatoja. Siinä oli siinä P, mikä se oli, P2, kun se oli. P2:ssa oli parkissa aato siinä, niin on niitä vissiin muuallakin noita sähköaatoja lahtaa paikkaa, vaan siihen ajettiin, kun se oli lähi siinä, että me ei aleta sitä järjestä asti kulukeutumaan. Siinä sitä jouduttiin sitten 2,5 tuntia sitten tuota Oak-parrellissa istumaan. Äkkiä se aika menee, kun ei aikoihin olla missään reissussa ollut jo. Ei mitään kiirettä ollut eikä mitään. Mukava oli höpistä ja naareskella siinä porukalla. Sitten se lähti puoli 1:00. No sehän oli meillä tota halava matka reissu, mutta tota nimettiin herukan halava matkaksi tuota. Se meidän matkahomma, niin tota tuota Riikaan lennettiin ensin. Tää ei oo vähän reilun tunnin lento siihen ja siinä oli parin tunnin ventta oli siinä ja sitten se lähti niinkö 16.05, kun se lähti niinkö paikallista aikaa sen lento sitten, niin tuota. Ja sehän oli 16.15, eli nämä menee eri aikavyöhykkeelle, eli Ruotsin aikavyöhykkeelle menee Puolassa sitten, niin se oli niinkö 16.15 oli sitten perillä se lento sillä Varsovassa Motoliinin kentällä, se on niitä Raija Airin kenttiä, se kaakaa mitä ne 40 kilometriä Varsovasta matkaa sinne. Se käyttää sitä halvempaa kenttää siellä, niin sinne oli lento, niin peikati. Uberi otin silloin varasin. Jaa, eikö minä varasin vasta sille kentällä, kun ei ollut tietoa, että mihin aikaan se tulee se kone, että onko se aika. Se oli 16.25 oli muistaakseni se oikea aika sille Varsovaan tulolle, niin. Varasin sitten vasta sieltä kentällä, kun oltiin, niin sitten varasin Uberin ja ei sitä kioskista ostin. Pari öltsää taskuun ja siinä pihalle ootellessa juokasin ja matkalla toisen sitten imasi siihen varmaan. Perkele, että oli rias mennä se 40 kilometriä. Sehän meni että menikö se melkein tunti, että oltiin siinä. Pikkusen siellä oli ruuhka. Siellä ei tuota. Niin ne olihan se tietenkin kelloaikakin semmonen, että tuota. Sitä on väkeä liikenteessä, kun 4 jälkeen on ihan sama missä olet liikenteessä.
Ihmiset on toista pallaa lennossa. Eikö tätä perkele ole yhdessäkään numero? Näissä puissa. Oottoko tullut yhtään numeroa? Koivut kävi tuolla äsken kahtomassa, se on vähän pikku nyssäkkä, vaan vissi on jättänyt, onko ne hirvimiehillekään jättänyt. Koivut, niissä ei ollut yhtään numeroa. Joo, niin tosiaan Uberilla ajettiin sieltä kentältä sitten sinne Varsovaan siihen hotellille. Mitä ne maksoi? 3 tai 1 euroa se oli se 40 kilometrin kyyti sillä Uberilla, että ei ole hinnankirossa. Ei, katsiina sehän oli 5. 5:30 se oli, kun me oltiin vasta tuolla hotellissa ja kirjoittiin sisään siinä ja tästä oikein sinne tehtiin. Mitä virraa me touhuttiin? Lähettiinkö me sitten heti? Se melko lailla heti tajettiin lähteä tuota. Eikö me lähdettiin Kalliot, kun me juhuttiin siinä hotellin aulassa ja tehtiin vähän pläniä, että mitä me siinä tehdään. Niin sitten lähdettiin hiippailemaan siihen. Siihen kaduille ja käytti sitä syömässä. Syöttiin ihan alakurvokkien kanssa tuota, ja pihivit sitten siihen päälle. Ei ollut hinnankirossa. Pihviruuat. Se oli alakoruoka, oli mulla noita frittikanoja oli ja tai vinksejäkö ne oli ja sitten ihan kun oikea pihiviruoka siihen naanan pihivi, sisään filepihivi oli ja iso kalopakko kaljaa oli, ne, se oliko ne 25 euroa, mitä ne maksoi. Ei se niinkö kuluiksi ei ainakaan siellä se syöminkikään eikä juominkin. Niin oli perkele, että näissä on yhdessäkään pussa leipä. Pitäisikö nyt helvetti tämmönen pino on jäljellä? No pitää kuulla pikkutukkipinosta kaivaa numeropuita siihen kohdalla. Tänne on pikkutukitin aijia, ne meni vanhaaksi, kun niitä ei saanut aijia tuonne sahalle. Ja nyt siellä on yksi tuolla numero puutuu. Niin tuota, nosta yksi tuolta pikkutukkipinosta, vaan löytyi tuolta yksi onneksi. Joo, niin syökästiin siinä ja hiljalle istuttiin ja ei mitään paniikkia ollut ja käytiin sitten ostamassa vähän hygieniatavaraa siitä, kun näitäkö lentokoneeseen ei aika jäänyt ottaa matkan, kun se tuota pitää niitä sortteerata ja vaikka helvettiä niin purnukoiden kanssa tehdään, niin se muuttuu vielä sitten, että no 100 millilitraa saapi olla nykyään maksimissaan se yksi astia, niin jotta ihan sama mitä nesteitä se on, niin tuota käytiin sitten ottamassa tuota, mutta halvempi se on. Halvempi se on käydä sieltä ostamassa ne, kun että ostaa ruumalaukku sitten, että niin, oot pakannut sitten kaikki no. Kamppeet, niin tuota ei otettu kun mitään sinne saa. 10 kiloa saa viiä sinne matkustamaan. Ostettiin niin lisänä se iso päki ja sitten käsimatkatavara saa viiä sinne. Niin se oli 20 lisää siihen lentolippuun. Sehän on se iso matkalaukku, niin maksanut tuhottomasti. No se ne tietää, no halapa yhtiä, ne enää ottaa kaikesta. Hyvä, että kun tervehit siinä ovella, niin eivät kortilta velota heti ottaa summaa. Niin käytiin sitten ostamassa siitä vähän
tödö ja hammastahan näin täältä ostettiin. Ja hyvissä. Ai, tää oli aivan poikki. Pidurin näytti, että nukahtaa sinne ruokapöytään. Toista vuorokautta. Niin aina tuli ihan sitä joku. Ei matkalla en nukkunut, en yhtä. Lahen kohdalla, lahen ohi, niin sen verran käytin silmiäkin, että lahen kohdalta ei ole niin mitään muistikuvaa, kun auton kivillä mennessä. Muuten herreillä kuitenkin niin toista vuorokautta ja matkustamista ja istumista, niin kyllä pihvi meni melko lailla jäseen, niin ei tarvinnut, kun suihkussa kävi ja sängylle heittää sinne aamulla vaan alle 6 tuota. Heräsin sitten ja lähin aamupalaa. Ei tarvinnut houkutella unta, eikä tarvinnut herätä keskellä yötä. Sitten se perjantaina käyttiin tuota. Siinä. Ostoskeskuksia siinä parin kilometrin päässä on tätä hotellista. Käyttiin siellä ostelemassa. Minä ostin semmosen kolekalauku, eli miksi sitä sanotaan semmonen. Mikä on vaan pää yli nakataan lenkki, että se on niinku vaan roikkuu tuossa kyleillä, ettei tarvitse taskussa aina kantaa. Pirus on niin ärsyttävää taskussa, kun siellä on. Varsinkin tuonne, jos pitää niin kisoihin, kun meni, että mulla oli varalta oli tuo akkupankki, eikö virtapankki oli matkassa. Ja miten niitä taskussa, niin ostin semmoisen Reebokin tuota olokalauku. Mukavemmin kantaa siinä tavaroita kuin housun taskussa. Ostinko minä muuta? Sitten en minä tainnut muuta ostaa. Pari kalliin. No pääsi lippu sinne. Siinä on joku Stalin, mikä se on. Semmonen tiede museo hässäkkä, semmonen jumalaton pytinki siinä. Aukealla, niin siellä käytiin kahtamassa, me tekään vähän kulttuuriassa ja raamassa kahtelevassa. Niin. Sinne ostettiin lippuja, käytiin sillä näköalatasanteella ja näköalatasanteella käytiin ja sitten saa käydä mikähän se oli. Siellä oli semmosia kaiken maailman dinosauruksen luurankoja oli, niin jäljennyksiä oli ja niin yksi yhteen mittakaavassa olevia. Ja sitten meni jonnekin tekniikkamuseoon, oli kans tuota se pääsy sillä lipulla, kun ne pystyi ostamaan, että missä osiossa haluaa käydä vierailu, niin otettiin se tekniikka sitten siihen vielä lisäksi. Niin. Sitä lähdettiin sen hämähäkkien ja dinosaurusten jälkeen ehtimään. Se akka vaan sanoi, että ovesta pihalle ja vasemmalle. Ja niin pitkään kävelin, että kun laivan potkuri näkyy siellä, niin siinä on se tekniikkamuseo. Ja mehän lähdettiin sitä museoa kiertämään. Ja paskat siellä mitta. Työmaa tuli vastaan. Työmaan portti tuli vastaan. Mutta kyllä ne taisi olla meidän museokierros tuota tässä nyt, että ui saatana kun pitkällä tuo yks puu. Meidän museokierros taisi olla tässä, käveltiin suoraan tien toiselle puolelle terassille istumaan ja siinä otettiin yhden neuvoa antavat ja päiviteltiin minä, että miten voi olla tuommoisessa museossa niin noin huono opas. Ei mitään opasteta missään. En ainakaan minä nähdä.
Siinä istuttiin vähän aikaa ja lähdettiin sitten tuota. Täällä kokeilla olla jo niin paljon, niin me lähdetään tuota hotellille viemään kamppeita. No niillä ajettiin niillä sähköskuuteilla siinä. Pauli ja Limeen lauvalla ajettiin tuota melko aktiivisesti. Näin, mitä minä laskin, niitä kuitteja oli, niin tunti. Täällä tunti 45 minuuttia tuli ajettua kaikkiaan tuota niillä niin sähköskuuteilla niillä, vaan ne niin näppäreillä kulkee, kun pääsee tuota, mitä se tuli? Pääsee kulkemaan niin nätisti, ja sitten kun siellä on niissä pirukokarkasi tuo yksi puu tuonne, niin tuota kun siellä on tuota ne palokupyörän kaistat on tuota niin ajoratojen laijassa siinä keskustan alueella. Ne ei kai joka kadulla ole, mutta siinä niillä pääkattuilla. Niin minä sen nyt katosin sen kuvaa, kun minä katsoin tuota viestiä ja pyörähti ylös alas. Tuossa. Minä en tiedä miten se näkyy, kun minä niin kauas laitan kokkeeksi tuon kamerasta. Ja niillä tosiaan ajeltiin siinä sitten ja päiväpassi aina otettiin, että sillä sai. Se oli niinku 9,99 slotia aina maksoi se. Tai se kun aluksi sitä ajettiin minuuttitaksalla sillä. Eli pattiin vaan käänttiin sen lauta ja niillä ajettiin. Sitten sinne katsottiin, että no katsotaan ne päiväpassihinnat, kun ne oli jotta 3-14 slotia oli aina ne siirtymät siinä, mitä aluksi ajettiin, että nämä 4 euroa tulee, 3-4 euroa tulee hinnaksi tuota niille 10 minuutin matkoille, niin siellä oli sitten päiväpasseja, ne oli 9,99 slotia maksoa. Sillä saa ajia puoli tuntia. Puoli tuntia sai niinku vuorokaudessa, eli ostit sen 24 tuntia, oli se passi voimassa. Niin. Puoli tuntia sai ajia sillä 9,99 slotilla. Sen kun jakkaa 4,3 muistaakseni oli se kurssi, niin tuota, mitä siitä tulee silloin. 2 euroa. Vähän yli 2 euroa se puoli tuntia. Ja niitähän minä sitten kulutin sitten. Montako minä niitä nyt ostin? 3 minä niitä ostin. 3 passia ostin. Se ei paljon maksanut ne kulkemiset siinä. Kisossa käytiin ja no se meni vähän perseelle se kisa. Siitä se meni kyllä vähän fiilis tuota sitä kisasta, kun ne tuota ne ajoi pirun märällä raallas. Syy oli se, että jos se perjantaina olisi katto auki ajaneet siinä stadionilla ja polttaneet kumia siihen uuteen asfalttiin. Ja sitten ne olisi joutuneet lauantaina sulkemaan sen stadionin katon, kun oli luvattu niin kuin hirmumyrskyä, niin se tuli semmoinen kaahea vesi sai. Nämä perruta vähän taaksepäin tuossa, niin saattaa tuota katketattu. Tää pitää nostaa tukijalat yli. Niin sehän tuli se kauhea vesisaje silloin päivällä ja lauantaina sitten, niin. Eihän se olisi kato onnistunut aija lauantaina sitten. Se ei olisi ollut reilu se kilpailu siinä mielessä, että perjantaa olisi ajettu kuivalla kelillä. Ja sitten lauantaina olisi sulkeneet sen katon sen takia, että ei vettä sajaa sinne stadionin sisälle.
Niin ne on sitten lauantaina joutuneet kastelemaan sen raan sille kilpailulle, että siitä ei tule savua tuu tuota sinne halliin sisälle, niin ne sitten tekivät semmoisen päätöksen, olivat tehneet, että ajetaan perjantaina se lajittelu niin märällä raalla ja katto on suljettuna. Ja sitten siinä oli myös se homma, että tuota... No minäpä kerran katsoin. No niin, otetaanpa nyt. Niin se on, sitten oli reilu kaikille se kilpailu, että se kumpikin päivä ajettiin tuota märällä alustalla sitten. Niin ei tullut. Onhan se tietenkin se hiilinki siitä menneen, kun ei savu nouse ja vauhita ne tippuu sinne. Vauhita ne tippuu sitten tuota, kun märkä rataa on. Mutta oli mukava, oli kyllä käydä kahtomassa. Vaikka oli noin masentiset, että märkä rata oli vaan. Eilen sitten, kun Oulussa oli isännän luona siinä, niin näyttä minä katson pirruutta, että olisiko siihen stadionille ensi kesälle mittaa tuota keikkoja tulossa, että sun lähtis kahtomaan setään kanssa sitten jotta bändikeikkaa siihen Varsovaan, niin. Pirru siellähän oli, nehän oli ensi vuodelle jo myynnissä tuota liput sinne finaali. 12-13.9. oli ne ensi vuodelle se kisa varattu, kisaviikon loppu varattu, niin minä ajattelin, että minä varraan vielä ja otin 4 paikkaa heti kerrallaan sinne, että tuota, saavi sitten porukan samaan paikkaan istumaan, kun me istuttiin minä istuin siellä samassa paikassa, missä edellisenä vuonna ja se muu porukka istui siellä viereisessä katsomossa tuota. Niin minä otin sitten, että on se mukavampi kahtaa, kun porukalla lähetään. Istui. Ei ollutkaan alle 80, kun se oli se lippu. 320 € oli, niin 4 lippua, niin otin tuota nyt. Suoraan sieltä samasta penkistä, missä nyttenkin istun, niin siitä 3 sitten sivuun päin. Saavi tuota porukalla kateen. Tää siirtäminen noilla pikkutukkeilla tuota täytä. Missä asti se on se pinaari? Tää mulla varmaan tuo kamera ottaa matkaan. Uikaa! Tuli se ehkä vähän turhan kauas tämä kamera, mutta tuota... No, tulee pahan testattu. Tämä on kyllä hyvä tämä. Mistä pystyy taivuttelemaan nämä käpäällä saavi tuota kiinni minne haluu. Mistä minä äsken menin yli? Jostainhan minä menin, kun mulla kastui kenkä. Siitä laittaa tuota pikkutukki loissi. Ja täällä rätissä. Täällä eikö rätissä vaan. Oota, siinä on siiriä minä äsken. Tuosta ottaa toiselta puolen melkein noin. No, enkä minä pannut pienelle tässä puheen elin.
No niin, siipsää. Ne katkaisut tuota. Katkaisut tätä minun viliminkki. Minä panin se magneettijala, otetaan monen nyt matkaan kajuutta. No sehän oli, lateillahan oli vähän vaikeuksia viikonloppu, kun pärkkäsi sillä se auto taas. Vaihtavat se moottori, vaan että se ei ole, josta se kestää tuon kisäkin. No se oli, se voi sanoa, että se oli, vesi meni moottoriin, niin sehän oli harjoittelussa niillä, niin vettä oli moottorissa, niin sehän tartti löi yli. Sillä kuulemma, niin ei minä tietenkään voi kertoa, kun tuota. Ne oli siellä Heinosen inside-ryhmässä ne jutut, että mitä siinä tai niinkä, mitä kaikkea on kuvanneet siihen. Mutta ne liveessähän ne taisi puhua siitä. Vettä oli koneessa ja eikö sanohan ne tänään, joo, kun ne oli kahton päivällä sitä liveä, niin. Sota oli niinku joku geissiri, semmonen suihkun lähekkä, olivat tuluvat ottanut pois ja tartanneet, niin oli sylintereistä vesi rookonaan lentänyt sieltä. Julukisivuutus. Oho. Joo, niin se tosiaan sen finaalihomma, niin sehän ihan sen finaalipäivän, niin se katsoi minun käsityksen mukaan, niin siinä lähtiköhän ne. Miten se sanoo siinä liveissä tänne? Tää kuuntelin, eilen illan liveähän se oli, mutta tänään kuuntelin. Niin, ne oli ottanut kaikki varot pois siitä autosta, kun se oli öljyn painetta ja mitä kaikkea ne oli ilmoittanut se, vaan ne oli ottanut riskin. Riskin, koska ei siinä ollut mitään muuta tehdä, kuin että riskillä vaan lähtee. Ja ne oli ottanut kaikki varot pois siitä autosta päältä, että se ajetaan niin pitkä, että se kestää. Niin sillähän riitti no sanotaan Euroopan, ei se virallinen Euroopan mestaruustitteli ole, mutta kai sitä muuta sarjaa ole Euroopassa, niin noin kovaa tasosta, niin se voi sanoa, että Euroopan mestaruus. Niin sehän riitti Euroopan mestaruuteen se, että se ajaa 8 parraa joukkoa, eli top kassiin. Niin sillä lauantaina piti niinku kaksi lähtöä pärjätä se, tai ainakin 4 starttia, kun sehän on, joka ei ole driftingin ja seuraa, niin siinähän on niinku chase, eli seuraaminen ja sitten se liidi, eli etuvuonna ajaminen. Niin. Se kesti se auto ja no niin, ja se pääsi top 16 ajoon, eli se toinen ajokerta sitten, niin silloin finaalipäivänä, niin top 16 kisassa se ajosta Liettua ei, ja Benedikto Sirpaa vastaan, ja se tuli maaliin, sammui se auto maaliviivalle ja alkoi kolina kuulumaan moottorista, ja hiastuksessa näkyy sitten, niin se siellä puolessa välin ratta jo peltien alta, niin puhalsi jo valakosta sammua. Ja valakosta sammua ja maaliviiva yli, ja
auto sammui ja rullaamalla ajoi sen etusuoraan siitä, niin se ei päässyt sinne, missä ne pisteet jakavat, ihan sinne asti. Se muuten jää muutama kymmenen metriä vaille, kun ei rullaamalla mennyt, niin nehän joutuu hinnaamaan se auto sieltä pois. Ei, siinähän se sitten tuomaroivat sen ja... Oh, mitä se katkasi tuo? Jaa, se minä vissiin kun kävin tuolla autossa, niin se katkesi tuo yhteys tuon puheen. Tuomaroivat sen ja siinähän se sitten selvisi. Se tuli sen verran paljon pistekaalla ja seuraavana tuli ja tarkoittaa kakkoseen, että se selvisi siinä tilanteessa se mestaruus sitten. Niin se loppui käytännössä siihen sitten meikäläisen osalta se kahtominen. Oi vittu, se meni noin paljon. No kyllä vissi piti pitää se kestää sen noin paljon olla. 50 tonnia. Jos ei hirveesti valehteli tuolla. Semmonen oli Varsovan reissu. Sitten se oli sunnuntaina aikainen lähtenyt. Sehän oltiin Coca-Cola-linjalla koko lauantaa pää. Pari kaljaa joo silloin. Päivällä hotellilla siinä ja yhden areenalla kun näin joi kokista sitten. Kokista ja jäävettä. 4A, eikö niin minä aatosta nostanut ketkin. 4 aikaan perkele, se on vielä tuossa nuo. 4 aikaan paikallista aikaa, eli Suomen aikaa 4 oli herätys. Suomen varttia vaali ja heräsi sitten aamu yöllä. Ja... Mulla oli kamppet jo pakattu valmiiksi, niin kerkesin kahvit juua siinä ennen kuin se muu porukka tuli siihen aalla. Ja... Uberi tuli sitten, Paveli tuli Skoda Fabialla hakemaan, halapa matkalla kun oltiin, niin Skoda Fabia otettiin halavi Uberi, mitä saa. Se oli ottaa 35 € silloin aamuyöllä se lentokenttä kyytittiin. Sitten sitä lähettiin lenteli. Lähettiin lentelemään, joo. No niin, minäpä lähden sitoumaan. Ei pitäisi tulla pimmässä hyvä kuvata, kun sitä ei neje mitään. No joo, nyt päästä ollaan kuorma saatu päälle. Otetaan tuon huppari pois. Tehdään vielä tuo. Mitä mulla on kyyhissä? Mulla onpa havupuittu. Paljonko sitä oli? Mulla on mitään. Onko tää 9 minuuttia? Niitä jää nollu ja sitä raporttia ja... Se saatana mikki tänne huppari. On muuten itse asiassa niin muisti aikana niin konserni huppari.
tuotantoyhtiö Huppari. Elikkä tämä on tälleen, kun se on päällä, niin hupualta näkyy taaksepäin teksti. Auto on havua. Tuonne pitää panna havua. Noin. Sitten keskinippu Deila Niivo, elikkä jaa. Ja tuonne ala puolelle pannaan havukuitu ja sitten on pikkutukit tuossa päällä. Havu ja pikkutukit. Sitten siitä vaihdetaan vielä tuo vastaanottopaikka. Kokonaiselle kuormalle. Siinähän se vissiin on. Noin. Pannaan pitkät päälle. Pikkumotillinen kahvi. Pikkumotillinen kahvia siitä. Kun se tässä, minä tiedän miksi se oletuksena tulee, niin se tulee tuonne muutamalle puutovaraterminaalille tuo lähetys niin ensimmäisenä, se pitää vaihtaa se vastaanottopaikka tuo. Niin havukujulla se taittaa vain tehdä, se ei se taida muille sitä tehdä. Siitä sammutellaan tuota tuukuita. Toivottavasti se ei hirveästi väläkätä. No. Sisävalot. Ei no ainakaan tuossa kameran. Voiko puhelimen ruuussa? Nää on väläkättävä. Joo, niin se palluumatka tosiaan. Siihen minä jäin tuota. Annanpa lätsä vielä pohdin. Niin tuota. Palluumatka, niin 3.20 tuli se taksi siihen paikallista aikaa siihen hotellille. Ja joo. Niistä lähdettiin puottamaan sitten Varsovasta siihen Motlinin kentälle. Siellä oli oikea armeijan vastaanotto kyllä turvatarkastus. En ikinä ole missään noin töykeätä asiakaspalvelua nähnyt sillä Motlinin kentällä. Oi helvetti. Huusivat ja mesosivat. Pistoolit vyötärellä oli niillä turvatarkastajilla siinä, mistä ne läpivalaisua tekivät. Sitten kun huonoa englantia puhuvat ja ihmiset ei ymmärtänyt mitä ne sanoo siinä, niin ne niinkö hermostu ja paiskovat niitä ihmisten kamppeita siihen niihin laatikoihin, mihin laitetaan siellä läpivalaisu ne kamppet. Sitten siinä etupuolella meni suomalainen nuori pariskunta. Niille se yritti selvittää, että pitää olla niin 100 myös. Se vaan aina 100. Sitten se sorru käsillä näytti 100. Se tarkoitti sitä 100 millilitran sääntöä, että ei saa olla kuin 100 millilitran purkkeja vain. Se tyttö näytti sitä muovipussia, että ja se sanoo sitä englanniksi, hyvää englantia puhuu se tyttö, niin totta kai ne on kaikki on niin alle 100 ja sitten osa on 100 millilitraa. Okei, se on vaan paiskasi se turvatarkastajan siihen laarin ne kamppeet, ja se poika meni siinä etupuolella sitä siitä metallipaljastimesta läpi. No se toppasi sillä toisella puolella se toinen rajatarkastaja sitten ja se otti sitten se räjähdeainetesti, eli ne kämmenselästä ja kämmenistä ja sitten tästä vyötäisillä ja mistä se kaikkialta otti niitä testejä, niin se poika ei vissiin ymmärtänyt niin englantia, vaan se
se oikein näytti sitä. Se poika lähti kävelemään, kun se otti sen testin. Se käveli sinne, tai se niin pyörähti vaan siihen hihnan puolelle, että se ottaa ne omat tavarat siitä läpivalaisun hihnalta pois. Ja niin se hulluna rupesi huutamaan ja me suomaan se rajatarkastaja, että kam, käillä näin näytti. Se sormilla oikein näytti, että tuossa seisot. Poika oli ihan paniikissa siinä, että mitä nyt tapahtuu. Toi se siinä se pääsi, ei siinä tietenkään mittaan ollut. Ja se tytär meni, sille ei tullut mitta, no minä kävelin sitten. Ja siitä metallipaljastimen läpi. Ja mulle tuli kanssaräjäainetesti sitten. Ja se otti multa molemmista käsistä, kämmenistä ja kämmen selästä. Ja otti se tästä olokapäältä pyyhkäsi ja sitten tästä housun lahkeelta. Reisien kohdalta pyyhkäsi sillä vehkeellä. Ja no minä näkkiin sen edellisen tapahtuman. Minä kävelin suoraan siihen viereen nokaa ettei sille seisomaan. Niin se vaan good. Ja se sitten laittoi sinne testeriin sen kepin ja vähän aikaa. Everything okay, go. Minä sanoin, oh, thank you. Semmonen pikkunen kenttähän se on. Ei siinä ole niinku putkia eikä mitta siinä kentällä se on. Eikö tuohi? Mä tain, miten noin terävä kivi on tuossa? Se on semmonen vanha, niinku, se on vaan semmonen niinku peltihalli vaan se missä ne on se. Se on vissi ennen aikaa se on ollut niinku Varsova ykköskenttä, mutta se on vissi se Sopinin kenttä, mikä on aina kaupungin lajalla, niin se on se ei hirveän vanha ole Sopinin kenttä, niin se on ihan moderni. Ja siellä on ihan kuin miten se on inhimilliset ihmiset töissä siinä. No tietää vähän ainakin tuonne jos lähtee, niin varaa hyvissä ajoissa saa edulliset lennot ja ottaa sinne Sopinin kentälle, mikä siitä 10 kilometriä mitä siitä on sinne keskustaan matkaan. Tässä on ne vanha rautatie, ne on soralla peittänyt nämä kiskojen välit tuosta, vaan se leviää tuo soraa tuosta. Tulee nuo kiskot ne pintaantuu. Viitekö tuossa talvena, kun me ajettiin tämän tien varresta silloin? Työren kanssa ajettiin muutama kolme reissua, kun käytiin silloin hakemassa täältä. Justiinsa tuosta vähän junarasta eteenpäin, sitten se kääntyi oikealle, se meni jonnekin tuonne suuhun. Se oli talavitie, eikö se piti mennä sinne? Joo, talavitie se taisi olla sinne lanssiin. Ajettiin silloin täältä. Pakkasta oli tänä aamuna ollut, en tiedä missä se oli, johtaja laittoi tuonne meidän WhatsApp-ryhmään kuvaa. -2 astetta oli ollut silloin aamusella, että kyllähän se on taas peli menetetty 8 kuukaudeksi. Kyllähän se syöpi miestä. Ei enää tuota. Ei yhtään niinku kiinnosta talavea, kun vasten lähtee puita taas ajaa. Ei. Kesällä tämä niinkin menee, mukaan vaan touhuta. Ei, talavi on kyllä niinku on vaan niin eri helppot kesällä liikkui touhuta. Ja muutenkin niin ei tämä vaan napostele enää tämä puuajo.
En tiedä, vaihtaisiko maisemua. Se on viime keväästä asti, se on viime helmikuusta asti ollut jo. Sitä on vaan, että minä Ikeasta lähden muuttolaatikot hakemaan ja alan pakkaamaan kamat. Ei. Ei. Sitä kun kahtoo kaappeja ja muita, niin sitä on sitä romua kertynyt. Ei jaksa alkaa pakkaamaan. Muuten olisin kyllä lähtenyt jo aikaa sitten eri maisemiin, mutta tuota. Ei jaksa alkaa pakkaa. Töitä on se, eikä tarvitse metrisen lumen kanssa taistella ja pakkasien kanssa. Kun mä tiisäkki ei jaksa alkaa vaan pakkaa, minä niin vihaan. Minä silloin oman auton kanssa, kun kierin ympäri Ruotsia, niin mä että jossain vaiheessa pitää pysähtyä, joo, niin nyt on liian pitkäksi aikaa pysähtynyt, ei jaksa alkaa enää pakkaamaan. Niin ei sitä kyllä siihen aikaan sillä ollutkaan, tuota, kun kiertelin, niin kamppeet sopii matkalaukkuun, mitä oli, ja muut tavarat passatin peräkonttiin. Ei muuta kuin menoksi. Katoanko jänisi, kun meneehän muualla. Että kyllä pannut lyhyitä valoja, niin se ei. No mene nyt sinne mehtään. Voi älytöntä mutkitteleet. Eikö tuon perässä pysykään tällä mehtään? Se menee. Poikone on tämä jänis vielä, niin tämä oikein tiiä. Se on vissi, onko se, että se ei uskalla tuonne heinikkoon mennä, vaan mikä siinä. Ei kun enempi alkaa mutkaa vaan tekemään tuolla, kun panee lyhyet valot päälle. Nyt se hyppäsi tuonne. Elä ainakaan takaisin tielle tule. Elä, tule. Äkkiä rinnalle, että se ei sieltä hyökkää. Ui saatana lintu kun lähti. Ja paskan vielä. Ei lentänyt. Mahtoi siihen rippeitä tulla tuohon tuulilassa. Hätää paskan puotti. Mahtoi siihen joku pisara tulla tuohon tuulilassa. Semmosta. Se arvontahommahan se vielä on, vaan nyt se näyttää siltä, että sitä ei tule. Ja kun sen verran verkkaisesti tulee tilaajia, tässä ei ole enää 2 viikkoa aikaa, niin ei kerkiä tulla. Ei kerkiä kyllä tulla täyttä se 4 tonnia. En edes muista paljonko se on vain. Mistä minä se saan, niin kuustaan se menee, minä että se ei katkaise tuota nauhoitusta. Tietenkin niin huono kenttä, että se ei aukaise tuota. 826, eli 174 tilaa ja 2 viikossa ja viimeisen kuukauden aikana on tullut 134, niin ei minun matikan mukaan, niin ei kerkeä täyttyä, jos tuommoista tahtia tulee. Siellä on ollut taas vähän sitä nurinaa näistä videon kestosta ja sitten, että kun ei puhuta mitään. No eikä nyt saatana koko aikaa ole mitä puhuakaan. Minä olen sanonut alusta pitää, että minä videolla sanon ääneen sen, mitä normaalisti vain ajattelisin. Ajattelin, että ei sitä nyt tuota
mitään romaania aleta kertomaan tässä. Niin sun tulee väkisin niitä hiljaisia kohti. Niitä ei niitä mikään pakko kahtoa. Muuan kommentoija on aina semmoista vähän vihjailemalla aina sanoo, että ne on niin pitkävetteisiä. Pitkävetteisiä videoita, että ei jaksa kahtoa. Ei kannata aloittaakaan ees, jos ei kerran oo mitään muuta kuin negatiivista kommenttia vain. Eikä minäkään mene jo kenenkään videon kirjoittamaan, että kun enemmän puhuttaisi tai jotain muuta vastaavaa. Jos se mutta ei kiinnosta, niin vaihtaa videoa, ei sitä tarvi ääneen sanoa. Jokainen tekee omalla tyylillä. Ja minun tyyli on se, että minä en voi videoa vain tee sen takia, että on jotain asiaa, mitä sanottavana, että minä teen ihan mitä tämä on tämä arki ja siksi teen näitä pitkiä videoita, koska kun se ei 20 minuutissa ei tule joku kuorman teko, niin selville ei tekemälläkään. Voihan minä nopeuttamalla alkaa tekemään, niin sitten välillä puhua. Leikkaamalla videosta, niin se ei tuu tuota, varsinkin jotka alalle tulee. Itse asiassa, no, sähköpostiahan tulee paljon ja ei lähellekään kommentteihin kirjoita, koska ne on niin pitkiä juttuja, mitä ihmiset kirjoittaa, mutta sanotaan tälle referoiden, niin tuota, mitä on se palaute, niin se on, että elää missään nimessä tee niitä. Ja siellä on tietenkin kommenteissakin on niitä, että elää tee lyhyitä videoita, että kun niistä ei saa siinä mielessä mitään irti, että kun vasta alalle tulevat, alalla opiskelevat, niin oppivat tekniikoita sillä kun katsotaan. Niinhän urheilijatkin tekee, kiekko- ja jääkiekkojoukkueet, niin nehän katsoo aina koko ottelun niin uusintana, että missä on niin parannettava. Nehän oppii niistä videoista. Ei ne opi siitä, että se hypätään, kelataan vain ja katsotaan ne. Niin, niitä on. No en sano nyt kymmeniä, mutta sanotaan 20 sähköpostia, niin missä on sanottu, että näistä oppii, näistä kun tekee videot. Koko video on niin ihan yksi kuorma tehdään niin yhdellä videolla. Tekniikkaa niin oppii, lastaustekniikkaa ja sitten kaikkea semmoisia pikkuniksejä, jos hoksaavat, että he tekee itse eri lailla ja minä teen eri lailla. Niin monta on viestiä tullut jo siitä, että he on muuttanut niin omaa työskentelyä samanlaiseksi kuin mitä mulla on, ja se on ollut paljon luontevampaa. Se on hyvä, jos niistä kerran oppii. Vittu, minä olen muistanut kirjoittaakaan, että minä olen tullut huosta. Miten nämä hyppäsi mulla väärinpäin, nämä ryhmät täällä puheilla? Semmosta, niin ei, siksi ei. Siksi minä haluan pitää, että ne on se yksi kuorman teko on vähintään näkyy niin kokonaan siinä tuossa videolla. Kun ei siitä tule niin mitään, jos puoli nippua teet ja hyppät seuraavaan kuormaan ja siitä loppukuormaa kuvaat. Saa skipata, jos ei tuota tule hiljaisia hetkiä liikkaa. Pääasia, että se tulee julkis, että mitä se on tuota. Kuorman tekohan se on monella se, että kun se. Ja varsinkin tänä päivänä. Ajamaahan sitä nyt niinkin oppii sillä, mutta kun se on. Se on paljon valitettavaa se, että kun kuulee sitä, että kun ei sitä pystynyt niin pitämään sitä kuskia, kun se oli niin hias tekemään kuormia. Se joten niin aina tulee niin päällimmäisenä esiin se kuormanteon hittaus. Ja
se on selvä asia, vaikka kouluja ja muitakään, että siellä et koskaan saa niinku kunnolla ajaa puita, että se tulee se rutiini siihen puuajoon. Ja sitten kun vaikka olisi kuin pystyvä mies esimerkiksi niin remontin teossa tuolle ja pitää vehkeitä kunnossa ja ymmärtää tekniikan päälle ja muuta vastaavaa. Mutta kun itsessään se tärkeä operatiivinen toiminta niin on hiasta niin kuorman tekoon, niin niistä jokainen näistä videoista tietenkin vähän oppii, joka opiskelee ja on tullut alalle vasta, niin jotta pikku niksejä, että saavat ees tuota 15 minuuttia vaikka pois, tai niin vähän vähempi menne kuormanteossa aikaa ensimmäisen kuukausien aikana pikku niksien ansiosta, niin sehän vaan parantaa niin hänen mahdollisuuksia niin pyssyä. Ja että ne pitää talossa sen, että tämähän on niin kehityskelepoinen yksilö, että oppii tekemään pikkuhiljaa ja se on tärkeintä se, että et sä revehkeitä. Resua on kiireellä, ei kannata alkaa tekemään, että niitä koura ilmassa aukasta, että puut vaan lentää kyyttiin, niin niitä tulee äkkiä niitä vahinkoja. Itse kyllä tykkään neuvoa, jos tuota, tai siis ei, minä tiedä onko se nyt oikein sanoa kellekään, joka on. Ne on tietenkin, jos se on resuomista, niin silloin tietenkin pitää puuttua siitä, että elää tuolleen tee, että se ei pitemmän päälle, niin esimerkiksi sitä joka kohdallisilla lyhyvän puita kyyttiin, niin niin nämä muutamassa vuodessa tolopat, joka oli toloppa mikä tahansa, niin nämä sujuu ja vennyy ja menneen poikki. Niin. niin semmoiseen tietenkin puuttuu, mutta joka vuosia kun on ajanut, niin sillä vähän niin kuin vinkkinä on sanonut, joka parihin vuotta on ajanut vielä ja tai vasta ajanut niin pari vuotta esimerkiksi, niin semmoisen niin vinkkinä on sanonut, että minä kokeilepa sillä tehdä joku tassaaminen tai joku pinosta ottaminen ja muuta, että jos sanoo, että kun se on aina on huonoja pinoja tai jotta muuta, niin muuta niin sitä taktiikkaa siellä pinossa, eli otat eri lailla sieltä pinosta niitä puita, että se yleensä suuri syy on, että otetaan liian isoja kourallisia huonosta pinosta. Sen kyllä huomaa kuormasta, että se on isolla kourallisilla tehty, että kädettää joka suuntaan ja sitten ei mikään kiristimen varaa ei riitä, tehtaalle ajat, niin kettingit heiluu. Kuorma on painunut niin paljon. Mutta niin, että joka ala, niin saa aina uuden oppimista. Koskaan ei ole valaamis kuski, vaan mukavaa, se olisi kunnolla, jotta taas uutta oppia. Tämä ei ole mennyt nyt kaikilla, vähän niin kaikilta osa-alueilta itsellä, niin liian rutiininomaiseksi tämä kaikki touhuaminen. Niin tänne on vaan turtunut tai puutuu tähän tekemiseen, että kun täällä ei yöllä ei aja, niin täällä ei mitään. Missä et ketään näin ja kukka ei aja jo. Muutama puuauto saattaa ja rahtiauto tulla vastaan. Alkaa niin sanotusti kyrsimään koko Lappi, että täällä ei ole niinkö mitään.
kesä on lyhyt ja talvi on pitkä ja kylmä ja mahdoton lunta. Alkaa taas tuota mieli halaajamaan etelänmaan. Mä niin, että sanotaan, että onko se... Kuka se kerran sanottu, että niistä sehän pitäisi työpaikkaa vaihtaakin muutama. Onko sanoa, että 7-5 vai 7 vuoden välein, miten se sanoo, että pysyy niinkö inspiraatio taas niinkö korkealla. Niin ja tästä videon tekemistä vielä sitten niinkö näissä tämmöisissä ajokohtauksissa tässä kuvaa, niin en minä silloin niitä, siellä minä niinkö raakasti pätkin, vaan minä otan kaikki hiljaiset pätkät pois. Niin siksi saattaa se kuva hyvältä, minä en niihin siirtymiä laita, että se pysyy tota vääkässä juttu yllä. Täällä ei nyt täällä digitiellä niin mitään ihmeitä satu, että kannattaa kaikkea hiljaisia hetkiä kuvaa tai jättää vilimille, että tekee siitä semmoisen nopea tempo sen näistä puhepätkistä. Voisin melkein jossain vaiheessa, niin kauan minä osaan sen... Siitä ihan se keskiviikkona pitäisi tulla mulle. Se uusi editointikone, niin tota... Sitten kun se pyörii kunnolla, niin se editointiohjelma toi ilikki ja tota... Näyttää tota... Niin voisin näyttää sitä editoin, että miten niitä editoja näitä videoita, että mitä vaiheita siinä on, niin voisin pikku niinkö pätkän tehdä siitäkin, että jos sillä screen recordilla tuota, onnistuu tehdä se. Mulla on siinä vaan se ongelma, minä en ole osannut siihen laittaa, että se... Minä olen yrittänyt niitä aikaisemmin tehdä niitä videon editoinnista videoa yrittänyt tehdä, mutta kun minä en ole saanut hiirtä näkymään siinä ruudussa, niin se on vähän pöliä. Pöliä, kun siinä ei näy, että mitä minä hiirellä teen, kun se vaan aina näkyy se, mistä minä painan, niin se näkyy vain se, silloin semmoinen valkoinen piste. Tässä saa se hiirin näkymään siihen, niin se tulisi paljon semmoinen luonnollisempi siitä videosta, niin semmoinen mulla tässä on. Minä kun saan sen kunnon tietokoneen, niin teen siitä esittelyn tietenkin. Ja joo, sitten sitä video editorissa. Ja yritän saada ne klippi kuvakollasi videot taas toimimaan. Jospa ne Facebookin toimisi. Nyt, että niitä pystyy niitä välilehtiä aakomatta, pystyy kopioimaan niitä kuvia nopeammin. Se on monen tunnin homma, jos sinä joudut joka kerta ehtimään sen rivi, tai niin kuin se, haetaan se arkisto sieltä, niin se pitää aina kelata ne päivät kohdalleen siellä. Se on helppo, kun välijärjestyksestä kun sieltä sellatin uuden välilehen auki, sitten sieltä välilehestä käyt kopioimassa sen kuva ja suljet sen välilehen, niin se on aina se edellinen rivi valaamina siellä, niin sieltä on helppo sillä napsia niitä kuvia. Mutta kun se viimeksi ei toiminut se homma, niin en alkanut edes kopioimaan mitään kuvia sieltä. Meni monta minuuttia aina ehti takaisin se päivämäärä ja vuosi sieltä. Ja se on ollut yhden päivän homma, kun minä olisin ne kuvat katsellut sillä. Pitää yrittää keksiä tuohon jotta semmoisia aina. Perusta ei ole sitä kunnon tallia, toi on tuo pikku talli, niin kyllä nyt jottaa pikkusta hommaa. Olisi joku perkeleen ruohonleikkuri vanha runko, niin siihen alkaisi jottaa turpakoneetta rakentamaan, tekisi semmoisen sladittelun vehkeen, niin semmoisia tietysti huopin värkätä ja videoja, mutta tota... Kun pystyisi autoja laittamaan ja niitä kuvailemaan, niin... Se ei oikein se kuvaa yhden pikkutallissa, niin se ei ole mistään kotoa. Taas jotain muuta, kun tätä on vaan satanan puuajiot. Kyllästyy vielä katsotillaan ja yhteen ja samaan.
sen lisäksi, että itse on vielä kyllästynyt puuajion. Loppuu aika lyhyen tämä tubettajan ura. Jos ei videoittele enää mene kaupaksi yhtä ja samaa aina. No se on vähän kun ei ole fasiliteetteja missä tehdään mitään muuta, niin se pitää nyt tässä tyytyä tähän.